Se on taas morjesta kaikille. Mitä itse kullekin kuuluu? Ensimmäisenä vähän ajankohtaisia aiheita pois, eli miten meni itse kenenkin vapunvietto. Itsellä vapunvietto meni sillä niin kuin aikaisempinakin vuosina aina. Eli itselle henkkohtaisesti vappu ei ole merkannut ikinä oikeastaan mitään. Että se on okei, kevät on virallisesti nyt alkanut, vedetään ylioppilaslaki päähän. Itseltäkin semmonen löytyy, mutta mä olen pitänyt sitä tasan sen yhden kerran, kun valmistuin lukiosta. Sen jälkeen okei. Itsellä vappu meni sillä lailla, miten aikaisempinakin vuosina, että kivasti rentoutuen elokuvia, sarjoja kattellen, videopelejä pelaillen, videoita tehden. Eli kutakuinkin samalla tavalla, miten mulla kaikki päivät tällä hetkellä menee muutenkin. Muuten tällä hetkellä keli on ulkona aika hurja. Auto heijaa välillä edestakas niin kuin olisi merellä. Kattokaa nyt. Oikein perinteinen vapun jälkeinen sää. Mä olen tällä hetkellä vielä itse asiassa Suomen puolella. Mä sain kuulla viime viikon lopulla, että Australiasta on tullut paketti mulle. Ja sitä joudun odottelemaan vielä tässä Karikasniemellä, että toivon mukaan se tulee nyt tänään tai huomenna. Ja sen jälkeen pääsen sitten vihdoin lähtemään Nordkappia kohden. Siinä on oikeastaan tämän videon semmoiset pääpainot. Yksi syy, minkä takia mä olen vielä myös ollut tässä, on ollut se, että mulla on toistaiseksi vielä Suomen rajan sisäpuolella rajaton 4G käytössä. Ja sitä kautta mä olen nyt sitten pistänyt tietokoneelle kaikkia pelejä ja audiokirjoja, musiikkia, Spotifyta, tämmöstä kaikkea. Ja yksi asia, mihin mä halusin kanssa pureutua tässä videossa, oli kun nyt on muutaman viime päivän aikana ollut YouTuben Suomen sivuilla trending-videoiden ykkösen on ollut toi RFSUn kondomimainos nimeltään Sultan Fuck Like a Fin. You probably know it by its other qualities. Unspoiled nature, excellent school system, technology, that sort of thing. All of which make Finland a good place to live and visit. But all of those things make Finland a great place for sex too. Ja ihan ensimmäiseksi sanottakoon, että mähän siis nauroin aivan kipurassa sen videon, kun mä katsoin ensimmäisen kerran. Ja sit mä nauroin vielä toiseen kertaan sen jälkeen, kun mä rupesin lukemaan sitä kommenttiosiota koko kyseisestä videosta. Nimittäin, onko tosiaan Suomessa näin, että kun tulee tämmönen oikein kunnon kieli poskessa, pilke silmäkulmassa ja ei rajulla huumorilla, mutta hyvällä huumorilla tehty mainosvideo Suomesta. Siitä vedetään kauhea halo, herneitä nenään, koko palkollinen ja niin kun Jeesusristit kädessä, että hyi kamala apua, mitä tää on, tämmönen seksiä tyrkytetään taas. Tai toinen ääripää on sitten, että siellä on kommentoijien, käyttäjäkuvien ja nimimerkkien puolesta ikähaarukkaa 10-vuotiaisilla 12-vuotiaisiin. Nimittäin, kun mä katsoin niitä kommentteja, niin siellä oli suurin piirtein joka kolmas kommentti luokkaa mitä vittua, mitä helvettiä, hyi helvetti, hyi vittu, mitä paskaa, mitä mä just katoin. On niinku, että jos te ette tajua tätä videota, niin sitten teidän ei ehkä pitäisi vielä olla edes internetissä. Me eletään tietoyhteiskunnassa, missä tieto on kaikki kaikessaan. Ja tässä kohtaa, miksi mä mainitsin tietoyhteiskunnan, on, että se on ollut vielä normi ehkä siellä 1900-luvun alussa, että hyi, siis ei saa puhua seksistä, ei saa, hyi olkoon, pistä se jallulehti piiloon, ei lapset saa nähdä sitä. Niin silloin se on ehkä vielä ollut oikeasti se normi ja tapa, millä tavalla tämmöisiä asioita on käsitelty. Mutta nykyään, kun keskiarvollisesti 8-vuotiaana, mä luin tän jostakin artikkelista, että keskiarvollisesti 8-vuotiaana ihminen löytää nykyyhteiskunnassa tai näkee ensimmäisen kerran pornoa. Niin come on ihmiset, tervetuloa vuoteen 2017. Porno on nykyään kaikkialla. Seksuaalisuus, seksivalistus, seksi, ehkäisyvälineet, raiskaukset, kaikki mikä liittyy ylipäänsä siihen hys-kategoriaan, niin sitä on vaan yksinkertaisesti jo kaikkialla. Joten mitäs jos nyt vähän aikuistuttais ja muututtais aikojen mukana? Se ei selvästikään enää toimi, että sitä yritetään hyssytellä ja sussutella, että hyi kamala, ei tommoista saa puhua, vaan
kun jos siitä ei oikeasti puhuta tarpeeksi niin kuin ajoissa, että koulussa tai kotona esimerkiksi tarpeeksi ajoissa, niin mistä lapset silloin oikeasti oppii tai kuulee tai alkaa näkemään ensimmäistä kertaa ja niin sisäistämään tietoa. Ja nyt jos siihen kerran on oikeasti suurempi todennäköisyys, että ihminen voi oppia väärän kuvan. Muun muassa jos netistä tulee, sanotaan nyt, että jos sille 8- tai 10-vuotiaille, jos ensimmäisen kerran netistä putkahtaa esille jotain, sanotaan niin kuin jotain härskimmän puoleista pornoa, niin mitä se lapsi mieltää ensimmäisenä siitä? Toi voi olla kiva, voisi itsekin kokeilla, kun kerran aikuisetkin kokeilee sitä. Niin eikö se olisi vähän parempi, että kun kerran siihen jokainen meistä on altistuu ja jokaisen meidän lapset tulee sille altistumaan vähintään jossakin kohtaa vaihetta elämässään, niin osattaisi sitten tavalla tai toisella, muun muassa tällaisten mainosten kautta, osattaisi jo niin kuin alkaa valistamaan, että hei, sitten muista, että kaikki mitä netissä näet ei ole oikeasti todellista, sen sijaan, että oltaisiin tekemättä mitään. Mä voisin tähän esimerkiksi kertoa tarinan omasta elämästä. Jokainen ihminen tulee muistamaan sen ensimmäisen kerran, kun on nähnyt seksiä tai pornoa. Mä voin sanoa sen ihan omastakin kokemuksesta, että sen muistaa kuin kirkkaan päivän. Ja mä muistan, että ennen kun mä oikeasti jo olin sitten päässyt ensikosketukseen pornon kanssa, niin mulle ei oltu puhuttu siitä, että mitä se oikeasti on, mitä on seksuaalisuus, mitä on seksi, mitä on ehkäisy. Ja mä olen ehkä siinä määrin onnekas, että se ei ollut oikeasti mitään niin kuin, sanotaanko semmoista pornoa, mitä nykyään netistä oikeasti löytää, että siitä pitäisi huolestua, vaan siitä tuli tavallaan semmoinen kevyt laskeutuminen, että millaiseksi mun oma seksuaalisuus muun muassa alkoi siitä muuntautumaan. Ja vasta vuosi tai 2 sen jälkeen, muistaakseni, tuli koulussa ensimmäisen kerran puhe siitä, meidän biologian opettaja selitti, että mitä eroa on pornolla ja seksillä. Ja siinä kohtaa mä olin jo, olisinko mä 7. luokalla ollut vai mitenköhän, niin siinä kohtaa mä olin jo kuitenkin löytänyt netistä suurimman osan tiedosta itse. Eli mä olin itse oppinut niin sanotusti. Mutta nyt jälkikäteen kun miettii, niin kaikilla ei välttämättä ole käynyt yhtä hyvin, määrittele hyvin, vaan jotkut on oikeasti kuullut ensimmäistä kertaa ja oppinut sitten pornosta ja seksistä silloin 7. luokalla ensimmäisen kerran biologian tunnilla. Siitä oltaisiin voitu ehkä puhua jo, sanotaanko ala-asteella ja vähän nuorempanakin, että silleen vähänkin vihjailen, että mitä eroa näillä asioilla on, koska ne ei ole kaikki sama asia, mutta ne liittyy samaan aiheeseen. Että porno, seksi, seksuaalisuus, seksivälineet, ehkäisyvälineet, seksuaalitaudit, yhdyntä, lastenteko, kaikki liittyy samaan aiheeseen, mutta ei ole sama asia. Niin sekin pelkästään, että kun kerran oikeasti nykyään nuoriso altistuu yhä nuoremmalla iällä, kiitos leviävän ja kasvavan tietoyhteiskunnan ja helpon tiedonhaun ja kaiken tämän takia, niin voitaisiin vähän ehkä alkaa avaamaan asiaa ja tuomaan avoimemmaksi puheenaiheeksi tätä koko aihetta ylipäänsä. Tää on ihan vaan mun mielipide, kun mä katoin ton videon ja katoin niitä kommentteja, niin heräsi vaan mieleen kysymys, että onko Suomessa oikeasti muka sit seksuaalivalistus vielä näin lapsen kengissä? Kertokaa kommenteissa, että mitä mieltä itse olette. Tää on vaan mun näkökulma, että voitaisiin alkaa oikeasti muuttua aikojen mukana jo enemmän ja puhumaan asiasta paljon avoimemmin nykyään. Mutta mä jään odottelemaan sitä pakettia. Toivon mukaan tänään tulee jo viesti, että se olisi noudettavissa. Pääsen tekemään siitäkin videota. Ja sitten mitä nopeammin, niin pääsen vihdoin suurtaamaan kohti Nordkappia. Saamaan sieltä hienoja videoita. Sieltä Lofoteille, rajoille, minne kaikkialle mennäänkään ja vihdoin kohti Eurooppaa. Mutta tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos jälleen kerran kaikille katsomisesta ja nähdään taas seuraavassa videossa. Se on taas moro, ciao!